Mä oon Krister. Tää on 3. video 5 videosarjasta, jolla mä näytän, miten mä käytän Avantti-apuna piharemontissa. Tällä videolla rakennetaan terassia ja aloitetaan tekemään pulkkamäkeä lapsille tonne pihan reunalle. Avanto on ollut mulla nyt noin vuoden käytössä. Mä teen pääasiassa yksin töitä, joten heti alkuun oli selvää, että konevoimaa tullaan tarvitsemaan paljon. Koska eihän kukaan lähtisi lapiolla tekemään tätä. Mun mielestä omakotiasujan ei ole järkevää hommata montaa konetta. Pitikin löytää semmonen laite, millä pystyy tekemään töitä ihan laidasta laitaa. Ja Avanto oli siihen just sopiva ratkaisu. Yksin koneen kanssa saa kuitenkin paljon aikaa. Mä oon huomannut, että Avantilla tehtävät työt etenee nopeasti ja sitten taas käsin tehtävät työt etenee aika hitaasti. Tätä terassiikin on saanut ruuvata aika pitkään, että en ole saanut valmiiksi. Avantilla mä oon eniten kaivannut ja kuljettanut maata. Se olikin itsestäänselvä tarve koneelle jo piharemonttia suunniteltaessa. Tässä tätä remonttia tehdessä mulla on tullut tosi selväksi, että materiaalien ja tavaroiden siirrot on tosi isossa osassa. Ilman Avanttia mulla olisi mennyt monta tuntia pelkästään lautojen ja betonikivien kantamiseen. Ja se aika olisi tietysti ollut pois remontin tekemisestä. Terassia varten mä toin ensin runkopuut tähän viereen. Sitten kun se terassin rakentaminen oli edennyt, niin oli tosi nättiä tuoda iso nippu lautaa siinä terassin reunalle ja nostella ne suoraan paikoilleen. Tässähän siirrettiin reilusti yli 2000 kiloa puutavaraa. Tällaisessa pitkässä remontissa oman energian säästäminen on mun mielestä tosi tärkeää. Sen takia trukkipiikit onkin ollut mulla viime aikoina tosi paljon käytössä. Pitää vaan aina muistaa, että laitetaan kaikki tavarat heti lavan päälle. Sitten ne on helppo siirrellä. Nyt mä näytän, että mihin se pulkkamäki tulee. Mä saan tässä vähän aikaa sitten idean, että mä pääsen eroon näistä maakasoista, kun mä tasoittelen niitä tonne mäkeen ja siihen samalla tulee hyvä pulkkamäki lapsille. Meillä on tässä tontilla tämmönen aika jyrkkä rinne ja tässä on siis aikaisemmin laskettu pulkalla paljonkin, mutta tässä on ongelmana se, että tuolla on kantoja, kiviä, isoja kiviä, kaiken näköistä mihin voi törmäillä. Eli nyt kun mulla on paljon tätä maata tässä kasalla, niin mä rupean pikkuhiljaa tasoittelemaan tuolta alhaalta. Tasoitetaan tuolta kannonluota, toi iso kivi, saadaan siihen pikkasen hyppyriä, saa vähän stiikan jalaksialle ilmaa sitten, niin tästä tulee tosi hauska. Ja pitää muistaa, että kun tuossa on toi autotie, niin sinne pitää tehdä myös semmonen jonkunlainen kaari, mihin vähän vauhdit tyssää, ettei ihan tielle asti lasketa sitten. Mulla on näiden maakasojen kanssa pieni haaste. Tai oikeastaan semmonen asia siis, mitä mä mietin kovasti, että mitenhän tässä käy. Tässä olisi tosi kova houkutus työntää tätä maata, loiventaa tätä rinnettä ja tehdä Avantille siihen reitti, mistä pystyy sitten kuljettaa tätä tavaraa. Mutta toisaalta mua mietityttää aika paljon se, että sitten jos tuleekin märkää sateista ja se muuttuu ihan velliksi, koska tämähän nyt on semmoista mutaa ja savea, niin että mitähän mun käy sit Avantin kanssa, että jääkö mä sinne kiinni tai että valuks mä alas. Toinen vaihtoehto on, että mun pitäisi kiertää aika pitkältä tuolta meidän pihatietä pitkin ja siinä tulee paljon pidempi ajomatka sitten näiden maakasojen kanssa. Täytyy katsoa miten mun käy. Muistakaa katsoa myös 5. jakso, koska silloin tää pulkkamäki valmistuu. Seuraavassa jaksossa laitetaan pihakallistukset kuntoon ja rakennetaan kivimuuri tuohon mäen reunalle.